Ja tässä taas. Uuden vuoden jälkeen ihmiset hän on päättänyt, että nyt muutetaan elämäntapaa. Tässähän on monia juttuja siitäkin, miten jotkut kuntosalit ja muita, ne ei ota uusia tulokkaita tammikuun aikana. Amerikassa ja muualla kai, mutta emme tiedä, onko Suomessa tämä kovin isoa. Mutta kumminkin, yleensä tässä vaiheessa ihmiset päättää, että hei, nyt tarvitaan muuttaa elämää ja niin päin pois. Ja ihan hyvä. Tämä on hyvä hetki yrittää niin kuin saada jonkinlainen elämänmuutos, varsinkin jos on joku häiriötekijä. Tässä on tosin ollut muutamia pikkuutisia siitä, miten laihdutuslääkitys on saanut ihmisiä liikkeelle. Tässä on hieman valitettu medialle kai sinänsä, että suomalaiset käyttää jotain painonpudotuslääkettä, kun on Ogenic kauppanimellä myytävä tällainen diabetes 2 sairastuville tärkeä oleva lääkitys sinänsä, että tämä on niin suosittua, että nyt osa valittaa siitä, että normaalipainon rajoilla haluaa laihduttaa 15 kiloa ja hänen sattuu olemaan kukkarokunnassa, niin lääkettä ei riitä tarvitseville. No, ikävä tilanne. Tässä on vähän sama villitys kuin gluteeniton ruoka silloin yhteen aikaan. Niitä ostettiin niin paljon, että niitä meni ja sitten ne, jotka tarvitsivat sitä, oli vähän aikaa pulassa. Mutta yleensä vapaa markkina ratkaisee tämän siinä vaiheessa. Jos meneekin kasvaa, niin sitten rupeaa tuotantokin kasvamaan. Tietenkin tässä se vaihe ennen kuin se tapahtuu, niin on hyvin epämiellyttävä. Mutta tämä on yleensä aika selvää merkkiä siitä, että ihmiset haluaa sen helpon ratkaisun. Eli ne pystyy maksamaan, hei, ostetaan nyt tätä lääkettä, niin sit mä laihdun sinänsä. Ja ei pysy laihtuneena. No, kaikenlainen lääketeollisuus ja muu vastaa tähän sinänsä. Mä mietin vaan, mitä se tekee kehokemialle, kun käyttää koko ajan tällaisia lääkkeitä tai muita vastaavaa. Voi olla vähän mielenkiintoisia seurauksia sinänsä, mutta rahalla saa ja hevosella pääsee. Tai no, tiedän mihin sillä hevosella pääsee tässä tapauksessa, kun se käytetään jonkinlaista lääkettä, joka vaikuttaa johonkin. Että ja tässä on niin kuin muutama sanoa, että ei ole joidenkin mukaan oikein, että normaalipainoiset käyttää lääkettä laihtuakseen. No en minäkään nyt siitä innostunut ole, mutta Suomen laissa se on sallittu sinänsä. Ja sitä paitsi vaikka kiellettäisiin, niin luuletko, ettei jonkinlaiset laittoman lääkkeet markkinat syntyisi siinä vaiheessa? Varsinkin ottaa huomioon, että Suomessa on hemmetisti lihavia, jotka yrittää kaiken keinoin keksiä keinoja, millä tavalla tämä saisi hoidettua sinänsä. Ja monelle se elämänhallinta on siinä tapauksessa, hei, otetaan sitten rahalla lääkettä, joka toimii sinänsä. Tiedän vaan, minkälaiset seuraukset sillä on. Mutta tämä on nykyaikana tilanne, että vakava painoongelma, johon ihmiset yrittää nyt epätoivoisesti keksiä jonkun helpon ratkaisun sinänsä. Helppoja ratkaisuja ei ole. Ala kävellä käyttämään hyppynarua tai muita vastaavaa. Syö vaikka puuroa aamiaiseksi, jos se on niin vaikeaa sinänsä. Mutta ehkä tämä on sinänsä, jotkuhan sanoo, että ylilihavuus on sairaus ja muita vastaavaa, niin ainakin osa asiantuntijoista väittää, toiset väittää toista ja muista. Löydä mukava kupla, joka sanoo, että minkä mukaan sä voit tehdä itseäsi terveeksi, koska tulevaisuudessa hoitajia ei kumminkaan ole. Ja sä luultavasti kuolet hyvin ikävästi, koska meillä ei varaa eläkkeisiin tai näihin hoitoihin yleensä. Eli siinä luulisi olevan motivoivaa puhetta sinänsä. Ja jos haluat oikeasti parantaa elämänmuutosta, nyt tee 10 punnerusta. Tässä kaikki. Jatkoja.